kansansa pulaan tällä tavalla. Aito johtaja ajattelee kansansa parasta, pitää kansasta huolta. Aito johtaja ei ole itsepäinen, niin kuin täällä suurin osa näistä on. Haluaisin sanoa näistä vaaleista sen verran, että kyllä mun mielestä meidän kannattaa kaikkia äänestää, koska täällä on paljon hyviä ehdokkaita pienpuolueista, ketä äänestää. Että on todella tärkeää antaa se oma äänestyksemme sille jollekin, kenet me näemme oikeaksi ajamaan omaa etuamme. Tämä haluan sanoa. Suomea yritetään saada Naton mukaan. Ja sitä perustellaan sillä, että me oltaisiin jollain tavalla turvassa enemmän tällä tavalla. Missä on järki, mä kysyn? Ollaanko me turvassa, kun me liitytään sotilasliittoon? Ollaanko me turvassa? Katsokaa muuta maailmaa. Ei todellakaan me olla turvassa tällä tavalla. Suomi ei mene Natoon. Suomi osa Suomen kansalaisista on Natoa vastaan. Naton Suomi ei liity, vaikka nämä käärmeet yrittää täällä selän takana saada meitä siihen. Se ei onnistu. Eikä onnistu myöskään, mikä on muu teidän kierroilu. Maailmassa on tapahtumassa vallankumous ja Suomessa on meidän